Moikka ja tervetuloa mukaan mun viikon loppuun, joka taas tuli ja meni. Viikonloput menee kyllä aina niin nopeeta. Ei sillä musta tuntuu, että ihan arkikin menee vauhilla, mutta Kokkolassa oli perjantaina aivan mahtava ilma ja mulla ei ole oikein ollut sen jälkeen, kun mä ne pensasajat leikkasin, niin semmoinen pihatyöfiilis, mutta nyt kun lämpeni, aurinko paistoi, niin oli semmoinen olo, että nyt lähtee. Ja mä aloitinkin sillä, että keräsin hiekkalaatikolta kaikki lelut tuohon koriin, rikkinäiset keräsin toiseen koriin ja sitten tuohon penkille kasasin naapurin pojan leluja, jotka on kulkeutunut tänne meille. Mulla on niin hyvä fiilis sen takia, että mun pihatyöinto on herännyt. Minähän yleensä laitan terassin ja pihaa keväthommia teen heti vaan kun ilmojen puolesta mahdollista. Tänä vuonna mulla ei ole ollut yhtään semmonen samanlainen into tehdä. Meidän terassi on ihan laittamatta, siis kaikki on ihan tekemättä, mut nyt lähtee. Mä yritän, jos tänään saisi jotain tehtyä. On niin mahtava ilma, että kauppakassi viety sisälle ja sitten hakemaan Rassi kotsaan. No eikö me päästä se, että Rasmus halusit kotimatkalla poiketa tuommoista offroad-reittiä, niin kyllä. Mä nyt mummo pyörällä offroadista tuun. Heleposti. Voi miten tämä oli taas pitkästä aikaa. Ihanaa ja rentouttavaa. Mä olisin voinut kyykkiä tuossa penkin eessä vaikka koko illan. Harmi vaan, kun loppui sitten loppujen lopuksi perkkaamiset kesken, mutta tää on kyllä mukava. Ja kattakaa, sieltä nousee jo uutta. Voi ihanaa, ihanaa. Mitä? Oi oi. Ollaan lauantai-päivässä, kello on 11:50 ja mulla on ollut ihan superaktiivinen päivä jo tähän mennessä. Me käytiin Rasmuksen kanssa, me oltiin 9 aikaa Prismassa, pyörittiin siellä tunti. Ostettiin Nellan huomisille synttäreille niin kakkuainekset ja sit mä ajattelin, että tehdään jalkapallokakku, niin en nyt jaksanut alkaa sen enempää alkaa kehittelemään, niin näin tämmösen, niin tehdään tästä futiskakku ja sitten Prismasta ostin Nike Pro Shortsit, näitä Nella on toivonut. Ja sit, sieltä Prismasta tultiin kotiin ja laitoin Rasselle ruuan ja sit lähdin käymään kaupungilla. H&M:ltä ostin tämmöset ihan perus urheilutreenilekkinsit Nellalle.
Mutta tässä on nämä taskut molemmissa reunoissa. Hän on toivonut noita Nike Pro-housuja, mutta kun ne oli Prismasta, neillä on koko loppu. No, tää nyt on jo täällä paketissa, vitsi. No, en viitti avata. Täällä on semmoset hopea kimaltelevat N-korvakorut. Ja sit pikkusen rahaa. Synttärilahaaja. Done. Mä en nyt oikein tiedä, että jäänkö tähän sisälle touhuamaan ja tekeen semmoista niinku suursiivousta vai meinkö pihalle tekeen pihahommia. Ihan ennen kuin päätän mitä teen, niin ruokaa. Meidän herkkuruoka tänään on ristikkoperunoita ja Rassen toiveen mukaan nuketteja ja sit lihapullia. Tunnistaako kukaan muu tämmöistä tunnetta, että tavallaan niin kuin sulla on tekemistä pihallakin, mä tiedän mitä tuolla voisi tehdä, mutta mä en saa mistään vaan nyt oikein, niin kuin mikään ei oikein, niin kuin, mä yritin istua tuossa terassilla sohvalla, nautiskelin auringosta ja vähän silleen, että no, mitä alkaisi tekemään? Mä tulin sisälle. Mä mietin, että jos mä aloittaisin sisällä tätä siivousprojektia. Ensin laitetaan varmaan Almalle ruokaa. Mitä sä katsot? Halo? Oi, että. Laitetaanko sulle ensin ruoka tulemaan? Tämä siivousinto laski yhtä nopeasti kuin alkoikin, mutta hei, mä sain todella hyvin aikaiseksi. Meidän makkari on järjestetty, kaikki likapyykkilattioilta kerätty, lakanat pitäisi, mutta mä nyt, kuunnelkaa. No sit joo, hei, vessa siivottu, järjestelty pöytä ja katsokaa, kodinhoitohuone aivan siistiä, pöytä tyhjä. Niin mä ajattelen, että huomenna mulla on tälle päivää pari koneellista vaatepyykkiä pestävänä. Huomenna mä ajattelen, että mä otan lakanat ja sit ton maton ja ton sängyn pesen sillä pesurilla, koska huomasin, että meidän sohvatyynyt kaipaa sitä pesurilla pesua, niin se on huomisen juttu. Mut nyt, koska kaikki muut on pihalla, niin mäkin menen pihalle. Tän kaad meillä on kamerat tallentamassa tuolla pihalla joka nurkkaa. Mä nimittäin ehein niitä LED-valoa, semmosia, niinku semmosia rinkuloita, mitkä tulee sit siihen niinku päälle, mitkä mä aion maalata tai yritän maalata. Ja mä en löytänyt niitä mistään. Kännykkä käteen torstai-iltaan selasin, että mihin mä olisin ne laittanut, niin selvis. Mennään kattoon, että onko ne tuolla tason alla, mihin mä ne nakkasin torstai-iltana. No niin, siellähän ne. Näitä ei hei vaikka kuinka kauan. Oiku hieno. Hieno pallo, hieno. Länget. Se näkyy vielä näin. Sun sormi on siinä kameraa. Ei joo. Zoomaissa. Joo. Vähän perkkaan tätä. Näitä kaikkia kuolleita oksia ja lehtiä. Ja tämä on kaikki pois siitä. En mä ihan näitä kaikkia. Mä en näe, mitkä nyt tässä on niinkö tämmösiä aivan kuihtuneita, niin mä nyt ne perkkaan tästä.
haluat tuota lyssy? Isä, nyt vaihtoehto. Ei ne lyssyllä potkit. Kun mä voin sanoa, että sun varpotelee. Ei mä. Au! Niin! Au, onpa kova. Onko siinä vähän liikaa iliva? Iskä pumpannu. Ai saavuttiko kova? Ei ois mennä. Sitten ei muuta kuin syömään. Tänään tilattiin Voltilla ruokakoti. Avaatko hänellä tuo ovenko? Thank you! Näin jos sulle. Sä oot syönyt jo. Ei me. Niin, kato tänne. Pikkasen. Kato tuonne pohjaan. Oho, vähän parskan. Täällä on sun. Nella halusi hampparia ja ranskalaiset. Tossa on joku soosi, en tiedä mikä. Mä en osannut päättää, että mitä mä haluan syödä, niin otettiin Petrin kanssa puoliksi Iskender kebab. Iskender. Pizza, mihin tuli jauheliha, aurajuusto, salami ja smetana. On hyvä. Harpasin kahtoa netistä, niin tuohon istutusalueeseen, mikä tässä sohovaeessa on tuossa, niin se on niin karun näköinen, niin mä rupesin kahtoa siihen tota perennaa ja sitten jos pari jotain pensasta laittaisi tuohon niin leikkimökin reunaan tai tänne päätyy tuota istutusalue. Te, ketkä ootte mua jo jonkun aikaa seurannut, niin tiedätte varmaan, että mulla ei siis kakkupohjat onnistu, mutta nyt löysin tavan, jolla tuun jatkossa aina tekee meidän kakut. Tää on periaatteessa niinku kääretorttu pohja ja mä tein 2 pellillistä, jotta mä sain sitten 2 niinku täyteväliä. Mua vähän harmittaa, kun mä sain tämmösen fiksi-ideen, että mä teen yhden niinku tämmösen suklaapohjan tai kaakaopohjan ja yhden sitten tämmösen vaaleanpohjan. Ja tästä tuli siis jalkapallokakku ja no, kohta näette minkä takia mua harmittaa. Täytteeksi tein vispikermaa, vadelmahilloa ja maustamatonta tuorejuustoa ja sitten taisin laittaa vaniljasokeria vähän tuonne ihan tajuttoman hyvän makuinen toi täyte. Tämän laitoin jääkaappiin yön yli lepäämään ja sitten huomenna koristellaan. Oikein hyvää huomenta. Ollaan sunnuntai aamussa. Täällä on täystohina päällä. Aamu aloitettu sillä, että vietiin Nellalle 11. synttäripäivän kunniaksi aamupala sänkyyn ja synttärilahja vietiin sänkyyn. Mä voin näyttää kohta. Eikö ne ole tämmöntiä eilen, mitä me ostettiin? No, kuitenkin Petri on Rasmuksen kanssa käydessä Minimalista. Tulevat varmaan kohta. Ne ostaa sieltä kottikärry uuden ton kumen, se on puhki, ja sitten isomman futismaalin tohon pihalle, ja mitäs muuta. Mä tein äsken makaronilaatikon uuniin, ja katsottiin Nellankaa synttäreille mekot valmiiksi, ja nyt tässä sitten yritän kiireen vilkkaa vähän siivota. Muistatteko, kun on meidän tuosta peräluukusta valittanut, että kun se ei toimi, niin ei se ole mikään ihmekään, että se ei toimi. Siellähän on yksi johtokatki. Alkaisiko toimia, jos tuonsa? Sehän olisi, jos se alkaisi tolla toimia, että no, tota... Silloin vaikka toi autotokista, niin paljon vastuuttaa 30. Toivotaan.
tämän takia mua hieman siis harmitti, että sain tommoseen hyvän idean tehdä yhden vaalean pohjan, kun tää on siis niinku jalkapallokenttä tässä päällä, niin jos mä olisin tehnyt kaksi ruskeaa pohjaa, tommoista kaakaopohjaa, niin toi pohjahan toimisi tavallaan, se näyttäisi vähän niinku maalta siinä kentän alla, niinku multaa tavallaan kentän alla, maata, maapohja. Niin, nyt se oli vähän tommoseen siis maku, tää kakku oli ihan tajuttoman hyvän makusta. Ja toi kakku oli niin helppo tehdä, että kuten taisin aikaisemmin jo sanoa, niin jatkossa aion ehdottomasti tehdä tuolla samalla tyylillä. Sitten seuraavaksi mä aloin tekemään tämmösiä superhelppoja kylmäsavulohivoitaikina suupaloja, mitä nämä nyt sitten olikaan nimeltään. Ensin valmiista voitaikinasta mä vähän kaulein sitä ja sitten leikkasin siitä tämmöisiä pieniä paloja, jotka voitelin kananmunalla. Tähän olisi voinut laittaa päälle, oliko se sesamisiemeniä, mutta meillä ei ollut niitä. Sitten ne uuniin ja jäähtymään ja sitten sillä välin mä tein ton kylmäsavulohi täytteen. Kylmäsavulohta sitten tuorejuustoa, mä laitoin kylmäsavun lohituorejuustoa, sitruunamehua ja olikohan siinä ruohosipuulia, mutta sitä mulla ei ollut, niin tää oli ihan hyvä. Ja mustapippuria pistin kans vähän, tää oli kyllä tosi hyvää ja nää maistu kans ihan siis todella hyvälle. Yksi jäi jäljelle noista, mitä mä tein. Sitten ollaan hypätty seuraavaan päivään, ollaan maanantaissa, kello on, ja mulla on akku loppunut, no kello on vähän vaille 6. Uusi vlogi tuli tänään kello 19 sen takia, koska Rasmus on ollut tänään kotona, niin mulla ei ollut mahdollisuutta editoida tätä 8. Ja mä nyt oon edelleenkin kahden vaiheella siinä, että tuleeko uusi vlogi jatkossa siihen normaaliin aikaan kello 2, vai tuleeko se sitten myöhemmin, esimerkiksi just kello 19? Mä en ole vielä päättänyt mitään, mutta katsotaan. Mutta hei, tiedätkö mitä? Mä en jätä teitä roikkuun. Mulla siis, mähän monesti silleen, että mä aloin kertoa jotakin, ja sit mä en kerro sitä tarinaa loppuun asti. Niin nyt, tossa kun mä editoin, niin mä kirjoitin ylös muutamia asioita, mitkä mä haluan muistaa sanoa teille, niin kuin viiä sen tarinan loppuun asti. Ensimmäinen on se, kun mä puhuin siinä, että joo, sunnuntaina mä otan sen pesuri ja mä pesen sillä ton bla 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 bla. No en tehnyt sitä sunnuntaina, mutta katsokaa mikä siellä on. Kärsherin tekstiilipesuri. Minä oon tänään, kuulkaa, sillä tuuskannut ja touhunnut täällä kotona, pessy paikkoja. Sitä tiedossa siis huomenna. Sitten toinen asia, minkä mä oon kirjoittanut tänne, toi istutusalueen tilaus. Mä tilasin, ottakaa vähän kännykän. Mä tilasin siihen, kuulkaas, vaaleanpunaisia juttuja. Tilasin semmosesta paikasta kuin viherpeukalo.fi. Minä tilasin 3 kappaletta rinneangervaa, niihin tulee semmonen oikein ihanan värinen vaaleanpunainen kukka, ne tulee tohon niinku reunaan. Sitten tilasin Pinkin Lumoa Perenna 1 Mix 11 kappaletta, ja sit tilasin Kiinan pioneita 3 kappaletta. Ja mä en ole nyt ihan vielä varma, että miten mä ne tonne sijoitan, mutta mä haluan saada vähän väriä ja semmoista niinku, mä oon jotenkin vaaleanpunainen on
mun juttu näköjään noissa kukissa, niin vaaleanpunaisella teemalla mentiin. Niitä odotellessa, toki nyt ei välttäisi ihan istutuskelit ole tullut, aika kylmä taas ja. No, mut kuitenkin. Sitten viimeinen asia, minkä haluan muistaa sanoa, niin peräluukku. Mä näytin tuossa videolla, että meillä oli katkenut joku johto siitä peräluukun, se pumppu, systeemi, mikä se nyt on, niin peräluukku toimii. Siis se toimii nytte, ainut, että me ei saada vaan ohjelmoitua sitä peräluukkua aukeamaan isommalle, koska siinä vaiheessa, kun minä kerran sitä peräluukkua vähän venkslasin, kun mulla meni hermot senkaan, niin mä ohjelmoin sen vähän vahingossa silleen, että se aukeaa vaan. Jos tässä on se maksimikorkeus, mihin se aukeaa, niin se aukeaa vaan tähän asti. Ja se on just silleen hankalassa kohdassa, kun tuut vaikka kaupasta, niin pistät kauppakassa ja peräkonttiin, niin aina joudut silleen niin kuin näin mennä sinne luukun alle. Yritettiin tänään iskankaan, että saataisiin se niin kuin ohjelmoitua silleen, että se aukeaa kokonaan. No ei aukee, en tiedä mikä siinä, mutta ihan sama. Mä oon enemmän kuin tyytyväinen siihen, että se menee napista kiinni ja se aukee napista ja ylipäätänsä, että se menee kiinni ilman tappelua. No niin, nyt oikein mukavaa uutta viikkoa. Me nähdään huomenna. Moikka!